Ja tervetuloa! Wee! Och det kommer fler. Innan vi går vidare så ska jag fråga först på svenska. Finns det barn som inte ännu har fått en sån här liten lott? Ni kan räcka upp handen. Något barn som inte ännu har fått en lott. Onko joku lapsi, joka ei ole saanut pientä arpaa? Okej. Och där kom också två till. Om ni går upp dit först och sen får vi leta reda på. Okej. Vi delar ut lotterna så att alla har fått en lott först. Men ni är så hjärtligt välkomna till hjärtefesten. Olette sydämellisesti tervetulleita sydänjuhlaan. Och jag kommer att försöka mixa lite med de här språken, för vi har några här som kan ingen finska. Och några som inte kan svenska. Ja, Erika. Me vähän sekoitetaan nyt kieliä, koska täällä on joitain, ketkä ei osaa yhtään ruotsia ja joitakin, ketkä ei osaa yhtään suomea. Meidän pitää yrittää olla sellainen niin kuin kaikille ymmärrettäviä. Mutta saa nähdä, miten käy. Ei ole aina helppoa. Sitten kun sekoittuu vielä pian englantiakin siihen, niin mitä sitten tapahtuu? Okei. Där uppe fick killarna lotter. Onko nyt kaikki saanut arvan? Har alla fått lotter? Joo. Var det några till som inte ännu hade en lott? Några barn. Fick ni lott där uppe? Ja. Hyvä, nyt on kaikilla arvat. Lopetetaan nyt sit arpojen jakaminen. Ja arpajaiset tapahtuu sitten lopuksi. Kiitos. Kiitos apulaisille. Spännande. Vi ska låta ut lite hjärtor i slutet. Så, nu är vi här och vi har väntat på den här festen typ i flera månader. Tusen år har vi väntat. Ja. Och det kändes att det aldrig kommer. Nej, det var sån tid tog det. Tuntui, att det inte koskaan tuu, että tämä juhla-aika tulee. Ja me on odotettu ja... Vuosia. Sata. Sata ainakin. Ainakin. Mutta, så att vi ska komma ihåg det viktigaste. Vad är det då vi gör i början? Vet någon vad vi gör i början? Ni får ropa. Ni får ropa. Siellä sanoi, että joku sanoi rukoustalo. Holli nimi on det. Haluatko tehdä rukoustalo? Joo. Ja aikuiset näyttää ainakin mallia, kun ne tietää, minkä näköisiä lattiat on. Ja nehän niillä on hienot puunatut lattiat. Eikö niiden pian ainakin näyttää nyt mallia, miten tehdä rukoustalo? Okei. Täällä tulee yksi malli heti, ketä tulee näyttää. Hänen prinsessa näyttää sitten, että miten se tehdään. Katsokaa kaikki mallia. Ja nyt sitten ensimmäinen tulee... Lattia. Lattia. Teillä